Morjesta vaan teille kaikille rakkaille katsojille ja terveisiä täältä Videospacein toimituksesta. Tämänkertaisessa jaksossa katsotaankin vähän ylöspäin taivaille, lähdetään vähän tota Star Warsin maailmaa. Mutta minähän en nyt mistään uusista filmeistä puhu, mutta mä voin loppuun sanoa kyllä muutaman sanan näistä tästä uudesta Disney-saagastakin kyllä. Mutta siis mä halusin niin kuin tässä vaiheessa käyttää puheenvuoroni silleen, että mä haluan puhua teille videolla, VHS:llä ja Betamaxilla ja DVD:lläkin halvoilla sellaisilla julkaistusta Star Wars-klooneista, ja niitähän on perkeleesti. Mä valkkasin tähän ohjelmaan 12 Star Wars-klooneja, ja sieltä huonoimmasta päästä. Täällä oikeastaan osa näistä on aika hyviä, mutta niin kuin perinteisessä mielessä mietittynä nämä kaikki elokuvat on kyllä tosi huonoja. Nämä on roska-elokuva ystävien suosikkifilmejä vuodesta toiseen, eikä syyttä. Luigi Cozzin leffa Star Crash 70-luvun lopulta. Ai, tää on kyllä hyvä. Mulla on tässä jenkkiläinen Blu-ray Roger Corman collectionia tuolta Shout Factorilta. Joo, tää on tosi hyvä Blu-ray. Täällä on myös DVD:llä. Täällä oli läjä ekstroja oli tässä kyllä. Ja kaikin puolin niin kuin, todella suositeltava julkaisu tästä leffasta, jos tää sinänsä kiinnostaa. Eli tässähän on David Hasselhoff avaruudessa. Uskokaa tai älkää, David Hasselhoff on käynyt pyörähtään tämmöisessä italialaisessa Star Wars ripoffissa. Se on ihan mieletön leffa. Tässä on hauskoja tämmösiä niin kuin stop motion -efektejä, siis ne on kämäsiä, mutta niin kuin, ne on rakkaudella tehty. Täällä on hauskoja lavasteita, ai niin, ja Maniacin näyttelijä Joe Spinell näyttelee Darth Vaderia tässä. Ja kuten kuvasta näkyy, tässä on tämmönen hieno robotti ja niin ihana. Ihana toi, sanois nyt tää Caroline Munro, oi vitsi. Tässä siis, niin kuin mä sanoin, Joe Spinell esittää tätä Darth Vaderia, eli Overlordia, mikä yrittääkö se sitten vallata jonkun planeetan tai joku. Niin kuin, monesti juoni on näissä vähän epäselvä, tiedätkö, näissä Star Wars-klooneissa, että sitä on vaikea seurata, mutta ja monesti se niin kuin, juoni ei välttämättä ole niin kuin, semmoista perinteisin tarinan avuin kerrottu, vaan siis se on vähän semmoista busyworkia, tiedätkö, että siinä niin kuin liikutaan paikasta A paikkaan B, löydetään jotain, mennään johonkin ja tällä, että se ei nyt ei välttämättä ole niin kuin se oleellinen asia. Mutta tämä on semmoinen ehdottomasti niin kuin tämän läjän, mitä tässä nähdään. Mä aloitan siis hyvistä ja mä menen koko ajan niin kuin huonompaan tässä jaksossa. Että oi pojat, jos tämä on niin kuin sitä parhaimmistoa, niin ollaan ehkä pulassa. Siis, jos on semmoinen henkilö, joka ei yhtään arvosta trash-filmiä. Minä arvostan trash-videoita ja tämä on yksi parhaista. Mulla on myös tässä Star Crash, kuulkaas, ranskalaisena DVD:nä. Ja mitä sieltä näkyykään? Tämä on Luigi Cozzin omistuskirjoituksella. Tuville, Luigi Cozzi, Roma 2008. Jos muistatte, mä oon aikaisemmin pistänyt sen kuvan, missä me ollaan Aaton kanssa. Luigi Cozzin siellä Dario Argenton Deep Red -kaupassa. Ja samalla ostin tän sieltä ja sain sitten Luigilta nimmari. Ja by the way, tää muuten on Luigin suosikkileffa omista leffoistaan tää Star Crash, vaikka mä olin kyllä sitä mieltä, hehkutinkin Luigille, että nanta vittu Contamination, se oli niin kova, kun mahat ja kaikki räjähtää ja tällään, niin se oli niin kuin kovin juttu mulle, mutta niin kuin Luigi on sitä mieltä, että tää on sen paras, ja olkoon tämä mies niin kuin sitten mitä mieltä haluaakaan, koska hän on sen ansainnut. Nämä on niin kuin siis sillain justiin, siis hauskasti tehty ja niin kuin rakkaudella tehty, niin kuin sanoin. Rakkaudesta science fictioniin, se olisi se paras tapa luonnehtia tätä. Suosittelen. Krull! Oi! Tää on kyllä vähän, tää on vähän siinä rajoilla, että kuuluuko tää edes tähän jaksoon, koska niin kun, nyt puhutaan Star Wars-klooneista. Krull on oikeastaan enemmänkin fantasia-leffa, mutta koska nää pahiksen nämä joukot muistuttaa vähän Stormtroopereita, ja tässä liikutaan avaruudessa tosin aika vähän, mutta pointti on se, että tää galaktinen monsteri, mikä valtaa näitä planeettoja ja uhkaa tätä Krullin planeetta, niin se on tullut avaruudesta ja sanoo, että hän haluaa vallata tämän planeetan.
Mutta se on siinä mielessä, että tämä ei yhtään niin kuin noudattele Star Warsin juonikuvioita, vaan tämä pahis monsteri, tämmöinen H.R. Giger-tyylinen, oikein aika tosi nasty monsteri, mikä tässä on. Suosittelen erikoistehosteiden saralta tätä leffaa kyllä tosi paljon. Niin se haluaa mennä naimisiin semmoitteen prinsessan kanssa. Niin kuin siis mä niin kuin mietin, että eikö tässä maassa niin kuin voitaisi hyväksyä avioero tässä tapauksessa, jos taivaalta tullut avaruusmonsteri on pakottanut sut naimisiin kanssa, niin tokihan se nyt hyväksytään, että hei, come on, hei. Mä sanoin tahdon, koska niin kun, tää uhkas tuhota koko maapallon, niin kun, tai koko niin kun planeetan, ja pakotti mut naimisiin. Mä sanoin tahdon, niin kai se nyt hyväksytään, että niin kun, ettei kukaan ole musta, että no kyllä sä nyt oot naimisissa sen kanssa. No, voi niin vittu, mä yritin vaan pelastaa koko planeetan, saatan. Mutta joo, siis Krull, eli tässähän kannessa on tää tämmönen heittotähti. Mä sanoin sitä heittotähdeksi, mutta se on niinku itse asiassa tän keskiössä tää, koska tää prinsessa kaapataan, tää monsteri, mistä mä puhuin, kaappaa prinsessa ja haluaa mennä naimisiin sen kanssa. Ja sitten tää sankariäijä lähtee seikkailuun sitten pelastaakseen tän prinsessa, että hyvin tämmönen toksinen, maskuliininen juoni sitten näin nykyvalossa, jos sitä tarkastelee. Mutta niinku tää on sellainen niinku lapsien seikkailuelokuva. Tää on brittiläinen leffa ja tää oli mun ymmärtääkseni kallein brittiläinen elokuvatuotanto siihen mennessä. Ja kyllä sen näkee, tässä on tosi hienot efektit, pienoismalliefektit ja niin kuin nämä set-biisit on tosi näyttäviä. Ei ihmekään, se on Derek Mettings ollut vastuussa näistä efekteistä, mikä on, se on tehnyt James Bondeihin melkein kaikkiin sitä ennen, mitä oli Bondeja oli tehty, niin se on kyllä kokenut konkari sillä alalla. Ja Krulli on siis, tämä nyt ehkä elokuvana, mä katoin tämän nimittäin tätä ohjelmaa varten, koska mä halusin nähdä. Tämä ei ehkä elokuvana ole niin kauhean erikoinen. Tämä on hyvin tyypillinen fantasiaelokuva. Siinä on eri hahmoja, vähän niin kuin roolipeliä muistuttaa. Ja taas tätä busy workia, että mennään paikasta toiseen ja haetaan sitä ja tätä. Mutta mulla on siis tosi iso nostalgia side tähän filmiin, koska mulla oli silleen, että siis mä mietin, että mikähän vittu se oli se yksi leffa. Semmoinen, missä se äijä haki sieltä, tiedätkö, niin kuin laavasta nosti heittotähden. Ja sitten siellä oli semmoinen lentävä linna, missä oli semmoinen monsteri. Ja sitten siellä oli semmoinen hämähäkki. Joo, siis tässä on aivan mahtava hämähäkkikohtaus. Se on niin kuin oikeasti hienosti tehty stop motion hämähäkkikohtaus. Se on niin kuin nightmare fuelia se kohtaus kyllä. Se on hirvittävän näköinen. Eli se niin kuin, vähän niin kuin Lord of the Rings, se... Mikä se on se, kun ne menee sinne luolaan ja siinä on se hämähäkki, niin se on aivan varmasti paljon ottanut vaikutteita Krullista. Että niinku tää on tosi, tosi näästi kyllä se Spiderin juttu siinä. Pitkään etsi, että mikähän se leffa on. Ja sit mä en muista mistä se oli, mutta löytyi, että se oli Krull. Ja sitten niinku, tää oli melkein ensimmäisiä DVD:itä, mitä Suomessa tuli. Niin kuin ainakin ensimmäisten joukossa. Mä olin sieltä, voi vitsi, kuin hienoa nämä uudet DVD tulee. Niin tää tuli heti ensimmäisenä, tulee tämmönen niin kuin tosi harvinainen filmi, mitä mä oon etsinyt tosi pitkään, että vau, wow, niin kuin tää on vittu uusi vuosituhansi, vittu 2000-luku on saapunut, kaikki on mahdollista, Krulli on tullut DVD, fucking ei. Ja tää on ihan hyvä julkaisu. Varmaan, on maksanut muuten 80 markkaa, tässä on vielä markka hintalappu. Ja varmaan aika, siis... No on tätä, ei tämä mikään kauhean arvokas levy, on nähnyt parikin monta kertaa myynnissä ja yleensä tämä on ollut joku semmoinen 15-20 euroa, mutta kyllä mun mielestä tämä saisi olla arvokkaampi, koska tämä on hyvä leffa, hyvä julkaisu ja hienot tehosteet, tosi hienot tehosteet. Suomalainen VHS Krull, minkä mä hommasin paljon myöhemmin sitten, ei tääkään mikään kauhean harvinainen ole, mutta niin kuin luulin silloin, että oli tosi harvinainen, niin tää on kai leikattu. Eli tässähän on aika raakojakin kohtauksia, kun näitä stormtroopereita lyödään, niin siellä tulee semmoinen kiljuva mato tulee päästä ulos. Niin mä luulin, että ne on leikattu tästä elokuvateatterissa K12-versiosta pois, mutta siis en voi olla varma, koska en ole tarkastanut tätä. Mulla ei ollut aikaa tarkastaa tätä. Mutta näin mä oon ymmärtänyt, että tää Krull VHS on leikattu, mutta tää DVD pitäisi olla kyllä niinku ehtaa kamaa. Että jos teillä on yhtään sweet spottia, niin 80-luvun fantasia tieteistoiminta seikkailuelokuville, niin kyllä mä sanoisin, että Krulli on ehdottomasti semmoinen filmi, mihin kannattaa ainakin tutustua. Oi, oi, oi! Planeternar Skreek! Elikkä suomeksi sota avaruudessa, elikkä englanniksi War in Space.
Nythän me lähdettiin tässä tuotannoissa sitten Japaniin, eli tämähän on japanilaisen Toho-yhtiön tuotanto. Tämä on Jun Fukudan ohjaama. Ja Jun Fukuda on tunnettu paljon paremmin ehkä ohjaamistaan Godzilla-elokuvista. Ja tässähän mulla on ruotsalainen kasetti Marian Video. Tää taitaa muuten on Videosäkin ensimmäinen ruotsalainen kasetti, mitä mä esittelen kyllä. Mulla on aika vähän ollut ulkomaisia, mutta ei se mitään. Tää on Planetarna Skrik. Tätä ei ole Suomessa julkaistu ollenkaan, mikä on tosi harmi. Ja tää on ruotsalaiselta elokuvaprintiltä tää Planetarna Skrik. Ja tää on vittu leikattu ja ihan vitusti vielä leikattu. Ihan oikeesti. En kuseta yhtä. Siis mä oon nähnyt tän elokuvissa se oli tuolla Tampereen elokuva-arkistossa. Olisiko ollut 3 vuotta sitten tai jotain semmoista. Ja siis käytiin katsomassa ja tää oli ihan sikahauska kalkkunaleffa. Niin kuin tosi vauhdikas toiminta, avaruustoiminta, seikkailu. Mutta tästä puuttuu kokonaan tää karvanen monsteri, mikä uhkailee yhtä naista. Ja tästä puuttuu kokonaan nää, niin kuin nää zombien naamat. Tässä on tämmösiä alieneita, mitä ammutaan sitten. Ja sieltä semmonen luurankonaama tulee, niin kuin paljastuu sen naamarin alta. Ne on leikattu kokonaan veksi tästä Marian video. Ja ilmeisesti, kun tää on selvästi ruotsalaisesta teatteriprintistä vedetty tää kasetti, niin se on varmaankin ollut nimenomaan Ruotsin sensuurin poistoja, että alemman ikärajan takia varmaankin leikattu. No se siitä. Eli tässä on kysymyksessä, että maahan on hyökkäämässä, Venuksesta hyökkää tämmönen hyökkäysvoima, ja maassa on oma sotakone nimeltä Gothen, mikä pystyy kyllä tuhoamaan nämä alienit. Ja Gothen lähtee sitten vastahyökkäykseen avaruuteen ja menee sitten Venukseen ja hoitelee homman kotiin. Eli paljon ammuskellaan aluksia ja avaruusolioita sitten, jotka yrittää ammuskella laasella takaisin. Tosi hienot tehosteet aikakaudelleensa, siis niin kuin hienot pienoismallitehosteet, mutta mitäpä muuta voisi Toholta odottaa. Eli siis tää on niin kuin erittäin suositeltu leffa tääkin, mutta en välttämättä tänä kasettina, koska se on hyvä kohtaus, se karvamonsteri-kohtaus, mikä tästä puuttuu. Mua vähän harmittaa, mä kattelin tätä varten nyt tossa, niin sitä ei ole tässä. Mutta anyways, niin siitä huolimatta on hyvää viihdettä kyllä, ja ehkä jos tästä joku DVD, niin ehkä se kannattaisi sitten hommata. Mutta onko tämä nyt kuitenkaan ehkä niin kuin Star Wars-klooni? Tämä on tullut Star Warsin jälkeen. Mä en laske siis semmoisia filmejä, mikä on tullut sitä ennen. Mutta niin kuin, ei tämä nyt niin kuin sellainen niin kuin inspiraatio välttämättä Star Warsista vedä, mutta epäilemättä tämä on saanut levityksen niin kuin myös Pohjoismaissa tai USAssa varmaan, no en mä tiedä, onko se saanut USAssa, mutta niin kuin kuitenkin varmaan saanut nostetta levitykselleen kyllä niin kuin Star Warsin menetyksen johdosta. Silloin kiinnosti kaikki nämä tämmöiset avaruusplaneetta-hommat. Hyvä filmi tämäkin. Message from Space. Eli pitäydytään vielä japanilaisissa filmeissä. Ja tää on Kinji Fukasakun filmi vuolta 78. Ja tää on selkeästi kyllä Star Warsin vanavedessä. Elikkä avaruuden hyökkäysvoima on hyökkäämässä sitten tämmöiselle planeetalle, ja sieltä planeetalla lähtee semmoinen muija etsiin urheita sotureita sitten taistelemaan tätä uhkaavaa voimaa vastaan. Eli vähän tällainen 7 samuraita tyyli. Ja hän saapuu maapallolle, missä on sitten muutama tämmöinen hurja pää, minkä se ottaa mukaan. Ja jostain syystä ne saa juomalasiin jonkun avaruussiemenen, siis merkiksi siitä, että ne on valittu tälle, en mä tiedä. Tässä näyttelee muun muassa tämä Mel Ferrer, jos se väärin mun, ei, anteeksi, miten mä jossain muussakin jaksossa sekoitin, Mel Ferrer ja Vic Morrow. Tässä näyttelee Vic Morrow, joka siis se tyyppi, mikä kuoli Twilight Zonein kuvauksessa, Sonny Chiba. Ja sitten onkin japanilaisia tyyppejä, Hiroki Sanada, Tetsuya Namba, directed by Kinji Fukasaku, Battle Royale. Niin ne maapallon hurjapäät sitten saapuu sitten tänne taistelemaan tätä hyökkäysvoimaa vastaan. Tässä on hyvät tehosteet, kuten Planetarna Skrikissä, kuten Tohosen osa. Tämä oli ehkä vähän turhan puhelias filmi. Tässä puhutaan tosi paljon. Tämä pituus on 105 minuuttia. Siinä missä Planetarna Skrik oli vaan 83 minuuttia. Ja se ekstra 20 minuuttia on vaan vähän ehkä tyhjä käyntiä. Että mä mieluummin tällaisessa leffassa
vaikka tässä onkin hienoja ideoita, esimerkiksi tämmöinen avaruuden purjelaiva ja nämä tämmöiset hommat, niin, mutta silti mä haluaisin ehkä vähän tiiviimmäksi näitä kyllä, että ei jaksa niin kuin näitä fiilistelyjä aina välttämättä katsoa, mutta niin kuin, ihan mukiin menevä filmi, vielä ollaan ihan niin kuin, tiedätkö, voiton puolella kyllä vielä toistaiseksi, mutta tämä on ihan mukiin menevä filmi ja suosittelen tietyin varauksin, jos on alkaa amerikkalainen Star Wars kyllästyttää, niin miksipä ei katsoisi japanilaiseen tuotantoon, että käytä omaa harkintaasi. Mä otan nyt tähän jaetulle paikalle myös tämän Space Ridersi, eli nyt puhutaan Roger Corman tuotannosta. Ui, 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 mulla on hieno Warner Home-video, niin Vaarojen planeetta. Itse asiassa tää olisi pitänyt olla ehkä ennen Message from Spacea, koska kyllä tää on parempi leffa kuin siitä, kun Message from Space. Tämähän on itse asiassa tää on samanlainen juoni tässä, että taas niin kuin John Saxonin johtama galaktinen imperiumi niin on saapumassa jollekin planeetalle ja sitten tämä ei sijoittunut maahan eikä sinne päinkään. Ja sitten täältä lähtee nuori sälli sitten nettiin taistelijoita sitten, joka haluaa auttaa tätä planeettaa sitten tätä julmaa imperiumia vastaan. Ja sieltähän tulee sitten kyllä jengiä auttamaan ja sitten alkaa rähinät, että siinä on John Saxoninkin helisemmässä, kun nämä 7 soturia pistävät haisemaan. Ja tässä näyttelee muun muassa Sybil Dunning. Ja se on kyllä aina niin kuin, siinä on aina minun mieleeni kyllä. Ja kuinka hienot kannet, niin kuin tosi jees. Ja tässä oli aika monipuolinen kirjo näissä justiin. Siis se mikä tästä tekee ehkä astetta paremman, on niin kuin nämä hyvät hahmot. Tässä oli tämmöinen, no, mä en jaksa selittää kaikkia tässä, mutta niin kuin oli länkkäriä, oli liskoihmistä ja tämmöistä monistuvaa ihmistä ja niin kuin sanottu Sybil Dunning-ihmistä. Ja sitten oli Robert Vaughnin esittämä palkkamurhaajakin myös oli tässä. Että tässä on tämmöinen, ei todellakaan mikään tylsä filmi, eikä mitään. Ja siis mä en ole ihan varma, mutta niin kuin luulisin, että James Cameron on ollut tekemässä tämän leffan erikoistehosteita ja ne on kyllä tosi hyviä. Ottaen huomioon, että ei varmaan ollut iso budjetti tässäkään leffassa kyllä, koska Corman tuotannosta puhutaan. Niin on kyllä suoriutunut tästä hommasta kyllä erinomaisine arvosanoine kyllä, että niin kuin tää on kyllä, voin suositella tätä. Ja tässä mulla on Warner Home Video, mulla ei ole Blu-rayta tässä ja oi vitsi, Akvan kasetti, mutta ei mitään. Tässä lukee hyvä kuva, kuntotarkastettu kuva kelauksessa JVC:n nauhurilla. Näyttää olevan Teron käsialaa tämä teksti. Ja Germany Agfa-kasetti siellä on. Ja tämä oli ihan hyvällä kuvalla, mutta siis kun mä kattelin tätä, niin siis mä olin kaapannut tämän. Mä en katsonut sitä tältä nauhalta, koska mä en halua kuluttaa näitä nauhoja, niin kattelin sitä. Ja siis se on semmoinen asia, mitä mä en pysty monitoroimaan kauhean helposti, kun mä kaappaan niitä, niin että minkälainen ääni sieltä tulee. Ja siis vittu, tässä oli semmoinen stereoääni. Ja se vittu on stereoääni pörisee koko vitun filmin ajan. Välillä se niin kuin menee putoon monoks. Ja silloin niin kuin on sellainen, kun rentouttavaa, kun tää ei kuulu tätä pörinää. Ja sitten kun se taas palaa se pörinä, niin voi vittu, niin kuin vittu lopun nyt. Että siis tämmöinen stereopörinä, se on ehkä häiritsevintä, mitä voi olla. Niin kuin, siis kuvan pomppimisen lisäksi, niin vittu, se kyllä pilaa tunnelma. Että mun tarvii varmaan kaapata tää uudestaan niin kuin, vaan niin kuin monoäänellä sitten. Että niin kuin, mutta niin kuin, se on vittumainen. Koska sitä ei pysty, kun se on kerran kaapattu, niin sitä ei pysty enää niin kuin säätää sitä, tiedätkö, sitä videon ääntä siinä. Koska se on semmoinen, mikä se on. Ja hei, niin kuin mä sanoin, niin jaetulla 7. sijalla niin oli myös Space Riders. Eli tää on myös Roger Cormanin tuotantoa. Ja ihan hyvä nuorten poikain seikkailuelokuva tää oli. Ja tässä on käytetty paljon samoja, ellei samoja kohtauksia, ainakin samoja lavasteita kyllä. Että Roger Cormani oli tunnettu siitä, että se kierrätti näitä. Mutta tästä leffasta en nyt sen enempää osaa sanoa just tähän hetkeen nytten, koska siis mä en katsonut sitä nyt tällä kertaa, vaan niin kuin muistin vaan, että tää oli myös Roger Cormanin tuotanto ja samoja kohtauksia kierrätetty. Ja muuten se, mitä piti sanoa näistä, että James Hornerin musiikki kummassakin, ja se kuulostaa todella tutulta, niin esimerkiksi Star Trek Wrath of Khan musiikki, niin kuulostaa ihan tältä, ja mun mielestä ensimmäisen Star Trek The Motion Picturein musiikki kuulostaa kyllä Battle Beyond the Starsilta.
Että niin kuin, siinä on vähän James Horneri kyllä niin kuin ehkä matkinut itseään, mutta niin kuin suoltakoon se hänelle, koska ei, nämäkin varmaan on tehty, siis musiikkikin varmaan näissä on tehty halvalla tyylillä. Jees. Tästähän löytyy kyllä toi Roger Corman Collection, siis samaa sarjaa, mitä on tää Star Crash samasta sarjasta, mutta sitä mulla ei ole, joten siitä mä en osaa sitä sen kummemmin kommentoida, mutta epäilemättä siinä ei varmaan niin kuin ääni pörisen niin perkeleesti kuin tässä mun VHS-kappaleessa, mikä muuten on muuten harvinainen filmi tää. Warner Home Videon Vaarojen planeetta, että pitäkää mielessä, jos tulee kirppiksellä vastaan, joo. No niin, ja tähän mennessä sitten kaikki nämä filmit on ollut kyllä niin kuin jossain määrin kyllä ihan katsottavia, mutta nyt alkaa se vaihe, koska aletaan kyllä menee siihen sektoriin, että näitä ei kyllä voi mitenkään suositella tervejärkisille ihmisille, että niin kuin, nyt kaikki, joilla on epäilys, poistukaa pois täältä niin kuin YouTuben ääreltä, koska niin kuin nyt alkaa. No niin, eli te olette vielä siellä. Siinä yleisö minun makuuni, eli nyt vittu mennään. Tässä on Vitto Albertinin ohjaama italialainen elokuva vuodelta 1981, Escape from Galaxy 3, tai suomeksi Space Trap, tai Pako linnunradalta osa 3. Niin kuin siis rakkaalla lapsella on monta nimeä ja tälle on siunautunut jopa Suomessakin useampi kyllä, koska tää on niin vitu hyvä. Eli tässä lukee, että siis oikeasti niin kuin nämä aikaisemmat filmit, mitä tässä on ollut, niin kuin, nämä voi, niin kuin, siis niin kuin normaali ihminen voi katsoa ne niin kuin sillä lailla. Ei nyt välttämättä pidä niitä kovin erikoisina, mutta niin kuin, siis kuitenkin pystyy katsoa ja varmaan ymmärtää, että okei, mikä näissä on. Mutta nyt aletaan menee sille sektorille, että siis tämä varmasti olisi niin kuin normaalille ihmiselle on haastava pala. Eli tässä on taas Evil Emperor, se on semmoinen, tiedätkö, musta kaveri, jolla on parta, mikä on semmoista tähtihilepölyä on pistetty siihen partaan. Se on niin kuin sinänsä jo vitun typerän näköinen. Ja hänellä on tämmöinen imperiumi, joka niin kuin sitten saapuu kohti maapalloa, tai mitä tahansa palloa, ja yrittää vallottaa sen jostain syystä. Ja sitten on tämä äijä, mikä pakenee sitä tämän muijan kanssa, ja ne päätyvät sitten tämmöiselle hippiplaneetalle, missä on paljon diskomusiikkia ja nuoria ihmisiä, jotka haluavat harrastaa seksiä. Eli tässä on niin kuin periaatteessa kaksi elokuvaa samassa. Vähän niin kuin semmoinen, tiedätkö, ne ei osaa niin kuin harrastaa seksiä, nämä kaksi ihmistä, ja niille niin kuin opetetaan se. Että vähän niin kuin tämmöinen Blue Lagoon kohtaa Star Wars, niin kuin ihan oikeasti. Jos tämmöinen koktaili on olemassa, niin se on tässä. Niin kuin siis, kuka vittu keksii tämmöisiä asioita? Niin kuin, siis jos mä puhuisin paskaan, niin mä en pystyisi keksiin tämmöisiä asioita, mutta niin kuin, tässä se on. Space Trap, huippuluokan avaruusseikkailu. Uroklon, kaukaisen galaksin valtios, on alistanut kaikki lähiplaneetat myös valtaansa ja hallitsee heitä tyrannimaisesti. Jos joku vastustaa, Uroklon räjäyttää hänen planeettansa pirstaleiksi. Näin käy taas. Tästä räjäytyksestä jää eloon vain kaksi henkilöä, prinsessa Belle Star ja kapteeni Lithan, jotka pakemat avaruusaluksella kaukaiselle ja tuntemattomalle planeettalle. Maahan. Okei, mä en tainnut sitä äsken, että se oli maapallo. Maassa on valinnut atomisota ja vain muutama ihminen on jäänyt eloon. He ovat ystävällisiä kaikille, sillä he noudattavat nyt rauhan aatetta. He johdattavat Belle Starin ja Lithanin tuhansia vuosia unohdoksen olleiden ulottuvaisuuksiin, ja nämä tutustuvat kaikenlaisiin nautintoihin, muun muassa seksiin. Niin kuin mä sanoin. Mutta heitä takaa ajetaan yhä, ja nyt alkaa taistelu elämästä ja kuolemasta. Mutta siis ei tää nyt oikeastaan ole mikään niin kuin science fiction toiminta seikkailu, vaan tämmönen outo hipsterifilmi, tiedätkö ne niin kuin, ja niin kuin sanoinko mä, että tässä on paljon diskotanssia. Joo, kyllä on. Kuulitte oikein, siellä tota noin, niin tämän maaheimon siellä leirissä niin paljon tanssitaan diskot. Ja nämä kohtaukset on pitkiä. Eli siis nyt sun tarvii, jos sä aiot niin kuin, ottaa tämän Space Trap-haasteen vastaan, niin sun täytyy todellakin olla niin kuin jo kokenut roska-elokuvan konkari, ja sieltä pitkiäkin aikoja tylsyyttä ja todellista niin kuin, typeryyttä, jotka niin kuin, iskevät kohti sun jokaista aivosalua. Eli se on niin kuin, varoituksen sana. Mulla on tässä United Film VCL-julkaisu, ja tää on VHS kyllä. Ja
tämä on paljon yleisempi versio kuin sitten taas toi Pako Linnunradalta. Se on taas toi Suomen 3M-julkaisu. Sen mä haluaisin, jos jollain siellä kotikatsomassa on Pako Linnunradalta 3, niin myyhän se meikäläiselle. Mä annan sulla sitä kunnon hinnan sitten. Pistä kommenttia. Mutta niin kuin, joo, siis suositellaan niin kuin vain kovimmille karjuille kyllä tätä Space Trappia nimittäin. Hohoja, hohoja. Tää alkaa olla jo sitä itseään. Kyllä. Humanoidi. Oi pojat. Oi. Humanoidi. Humanoidi. Tää on niin kun, nää kyyneleet on joko iloa tai surua. Ihan niin kuin miltä se tuntuu itsestään, koska siis tää, susta voi tulla skitsofreni, niin kun sä ajattelet tätä humanoidia, koska niin kun, siis tämä on paskaa isolla peellä, ja mua huvittaa se, että tää on ollut aikanaan Columbia Picturesin levittämä, eli se tarkoittaa sitä, että tää on varmaan nähty jopa USA:ssa elokuvateattereissa asti, ja mä en pysty millään ymmärtämään miksi, koska tää on niin kun, siis tää on käsittämätön. Tää ei ehkä ihan niin käsittämätön kuin Space Trap Pako Linnunradalta. Nää on varmaan yhtä käsittämätön, mutta niinku, siis... No on tää. Eli tässä elokuvassa näyttelee Richard Kiel, joka tunnetaan paremmin Bondin rautahampaata. Ja se on tämmönen harmiton space jockey, mikä ajelee aluksellaan ympäri universumia. No, se menee yhdelle planeetalle sitten, ja sitten täällä on tää paha imperiumi, joka haluaa hallita koko linnunrataa. Ja heillä on tämmönen uusi pommi, jolla niin kun sen ampuu sitten jotain ihmistä päin, niin tämän ohjuksen, se ei niinku räjähdä kappaleiksi, vaan hänestä muuttuu humanoidi. Eli Richard Kielia osuu ensimmäinen tämmönen kokeellinen humanoidi-ohjus, ja siitä tulee humanoidi, eli tämmönen täysin pysäyttämätön Frankensteinin hirviö sitten, mikä alkaa heittelemään ihmisiä pitkin planeettaa tällä. Ja jotenkin tämä Evil Empire, paha imperiumi, jotenkin ne laskee, että tällä aseella ne pystyy voittamaan niin kuin koko linnunradan niin kuin itselleen sitten. Mä en kyllä tajua miksi, koska niin kuin toi humanoidi heti kättelyssä se lähtee pois niin kuin niiden kontrollista. Eli siinä ei tarvita mitään, mutta kun se on kiinalainen pikkulapsi tai intialainen, ja mikä niin kuin heittää sille loitsuja tällä. Siis mä voisin puhua koko jakson oikein. Mä voisin puhua tunnin tästä leffasta, mutta mitä vittua tässä on niin kuin vikana, ja mikä tässä on niin kuin outoa, ja kuinka paljon tässä on what the fuckia, mutta niin kuin, mä en nyt sitä tee, mutta niin kuin siis ehdottomasti niin kuin, siis kuriositeettina mä suosittelen ehdottomasti katsomaan humanoidin, koska niin kuin, tää on täynnä niin kuin semmoista. Tää on se, mistä huonot elokuvat on tehty. Tässä näyttelee myös Barbara Buck ja sitten toi Corinne Clery, eli kaksi Bond-tyttöä. Corinne Clery tunnetaan Moonrakerista ja Barbara Buck tunnetaan The Spy Who Loved Meistä. Joo, kummakin on ollut hyvin kauniita naisia ja ne ovat olleet Bond-tyttöjä. Ja miten muuten, siis mulle tulee aina mieleen tästä Barbara Buckin tästä, niin kuin tästä asusta mieleen, että siis siinä on niinku kaksi kouraa, mikä niinku pitää tisseistä kiinni. Niinku siis, onko se vaan mun päässä vai siis niinku, eikö toi näytä vähän siltä? Niinku, että se olisi niinku sellainen näin. No siis hei, hyvä asu mun mielestä, kyllä näin se pitää ollakin. Luetaanpa takakanssa. Lord Kral, maailmankaikkeuden superkonna, aikoo vallata koko linnunradan. Hullu tiedemies, tohtori Craspin, on kehittänyt hänelle uuden aseen. Humanoiden. Humanoidi näyttää ihmiseltä ja käyttäytyy kuin ihminen, mutta se on robotti. No ei muuten oo, se on Richard Kiel, mille on ammuttu tämmönen ohjus. Kun robotille on annettu joku tehtävä, kukaan ei voi pysäyttää tai tuhota sitä. No kyllä voi, intialainen pikkupoika. Nuori tutkija yrittää etsiä keinoa pysäyttääkseen Lordi Kralin humanoidiarmeijan. Ei oo armeijaa, on vaan yksi Richard Kiel. Mutta aika on vähän. Ensimmäinen humanoidi on jo saanut kammottavan tehtävänsä. On jo saanut, niin. Humanoidi on tulevaisuusjännäri ja tieteiselokuva, jossa on mahtavia sotakohtauksia ja tihenevää jännitystä. Ei muuten ole. ei mitään näistä asioista. Joo. Siis... joo.
Mä voisin, siis niinku, tää ei tee oikeutta, mitä mä selitän tässä. Niinku, mä voisin leikata tähän näitä klippejä väliin niinku, kaikkeen, mutta niinku, siis en mä nyt pyrin välttämään näissä videoissa mahdollisia YouTuben copyright-flagia, mutta niinku, siis, katsokaa ihmeessä Humanoidi, niin tiedätte, mistä mä puhun. Ja siis tää on peräti tullut Suomen televisiosta 2010-luvullakin, jo peräti kahdesti, että niinku, siis, joku teistä varmaan on jopa nauhoittanut sen Digiboxille tai polttanut sen DVD:lle, että niin kuin, ja siis se on hyvä asia, koska niin kuin, siis tää alkaa olla jopa tää VCM:n tää tämmönen kamerakantinen versio tästä Humanoidista alkaa olla aika harvinainen. Tästähän on se punakantinen R-video, mitä mä en ole ikinä nähnyt myynnissä, että sen mä kyllä haluaisin ilman muuta kokoelma. Nimittäin tää oli muuten paskassa kunnossa tää mun, aina mä arvaan vittu. No vittu yllättävää. Yllättävää vittu Akvan vitun tun paskahousu, Akva kusipäät, saatana, SHGX, Akva perseestä niinku revittyä vittu paskaa, saatana. Meinaan siis kuvapomppi, ja siis mä kaappasin tän uudestaan, koska siinä vanhassa kaappauksessa oli niinku värit ihan vitulla. Niin mä kaappasin uudestaan, mutta tässä kuva taas pomppi niinku hullun mulkku, ympäri ämpäri näin, mutta niinku, siis ei voi niinku audiovisuaalisesta nautinnosta puhua kyllä niinku kauheasti, mutta periaatteessa se sopii tähän, koska niinku tästä on nautinto monellakin tavalla kyllä todella kaukana, mutta niinku, ehdottomasti Humanoid, täydet 5 tähteä, jos saat roska-elokuvan yhtävä, täydet 5 tähteä, ilman muuta. Mutta jos vakavasti ajatellen, niin siis uskomatonta perseen paskaa, kyllä. Huhhuh, Humanoidin paskaa. Supersäkki! Oi, supersäkkihän se tuli sieltä niin, mutta nyt sä ajattelet, että hetkinen, Villehän kävi vasta 8 filmiä läpi, tässä piti olla 12. Mutta supersäkki on tavallista isompi tässä jaksossa, nimittäin täällä on 4 elokuvaa. Mä selitän miksi. Eli aletaanpas kaivaan täältä, oi, Battle for the Stars, Battle Beyond the Stars, ei mikään, Battle of the Stars, Star Odyssey. Tässä oli War of the Robots, ja tässä oli War of the Planets. Elikkä 4 elokuvaa, no mitä helvettiä 4, onko se Ville lopullisesti se on, no miksi hän esittelee 4 elokuvaa samaan aikaan? No mä voin kertoa, että miksi mä esittelen 4 elokuvaa samaan aikaan, koska nämä on saman ohjaajan, nämä kaikki leffat, ja nämä on italialaisia filmejä, ja tää on semmonen ohjaaja kuin Al Bradley. Ja se on kyllä kunnostautunut niin kuin kaiken näköisessä ryönän tekemisessä. Ja mä kyllä sanoisin, että nämä Star Wars-kloonit Al Bradleyltä, niin nämä on kyllä niin kuin, siis jos Humanoidi oli siis semmoista niin kuin what the fuck-kamaa ja sitten toi Escape from Galaxy 3, niin siis ne ei ole mitään. Ne ei ole mitään verrattuna näihin. Siis ihan oikeesti. Nää vie niin kuin sen koko potin, koska niin kuin siis okei. Okay. Eli siis sama ohjaaja, nämä on pääasiassa samoissa lavasteissa kuvattu, pääasiassa samat näyttelijät, pääasiassa samanlainen juoni, samanlaiset tiedätkö, niin kuin puvustukset, samanlainen robottihirvi on ainakin näissä kahdessa, näissä Battle of the Stars ja War of the Planetsista. Vittu. Niin, siis, näistä on perinteinen elokuva vitun kaukana. Aivan vitun kaukana. Niin kuin, siis, mä en tiedä missä se on, mutta se ei ole tää. Siis, ja siis niin kuin, okei, siis näissä kaikissa on, että on tämmöinen imperiumi, joka haluaa hallita tiettyä planeettaa ja ne saa lähettää hyökkäysjoukkoonsa ja sitten on tämmöistä mind controlia ja tämmöistä. Mikä muuten aina, mun mielestä näissä kaikissa oli vähän tämmöinen outo konsepti, että miksi muuten niin kuin joku haluaa hallita linnunrataa? Mieti kuinka, siis onko näillä tekijöillä mitään käsitystä, kuinka laaja paikka esimerkiksi linnunrata tai yksi galaksi on? Siis niin kuin, miten sä hallitsisit? Millä logiikalla sä hallitset? Niin kun, okei, oletetaan, että sulla on niin kun vaikka 10 miljoonaa planeettaa koko linnunradalla, missä on niin kun tämmönen kulttuuri, missä on semmosia olioita, mitkä ymmärtää konseptin niin kun hallinta. Siis niin kun, oletetaan näin. Niin siitä huolimatta, niin miten sä hallitset sitä, niin kun, koska niin kun sun
ensinnäkin, jos sä, vaikka sä pystyis menemään valon nopeudella, niin sun kestäisi tuhansia vuosia saada ylipäänsä viesti toiselta puolelta linnunrataa, että mitä siellä tapahtuu. Siellä niin kuin voi olla koko aurinkokunta on voinut räjähtää ja tällä. Että niin kuin, mikä se logiikka on? No, okei, okay, anyways. Niin jatketaan nyt tosta Al Bradley. Al Bradleyn elokuvista. Niin, oi vittu, niin tota no niin, siis kun näissä, siis okei, okay, siis siinä on hauskoja juttuja, siis siinä on uskomattoman typeriä kohtauksia, mutta tavallaan niin kun, siis niin, näitä on mahdoton seurata, koska näissä on niin vitusti tyhjäkäyntiä ja kaikki on niin kun tosi huonoa, niin kun oikein niin kun semmoista niin kun elokuva jätettä. Kauniisti sanottu toisen taiteellisesta teoksesta, mutta niin kuin ei. Se on just sitä. Sun aivot menee semmoiseen moodin, että se ei pysty enää niin kuin, tiedätkö, imeen sitä, niin kuin, sitä what the fuck kamaa, mitä sieltä tulee. Niin kuin. Ja se niin kuin alkaa turtuun siihen. Kai se on joku alkukantainen reaktio, mikä on meidän kaikkien liskuaivoissa semmoinen, että siis ylipäänsä siis aivot menee itsesuojelumoodin, että ne ei pysty niin kuin, ottaan sisään sitä, koska se voi aiheuttaa vakavan vaurion. Niin kuin ihan oikeasti tämän tapainen audiovisuaalinen viihde. Että niin kuin, sun aivot kytkeytyy pois ja se kaikkia näitä yhdistää sama niin kuin, semmoinen ihan vitunmoinen oma tasonsa oleva kökköys. Ja niin kuin, oikeastaan niin kuin, tämä ehkä saattaa kuulostaa niin kuin, tosi viihdyttävältä ja tälläin. Monet teistä varmaan haluaa yrittää katsoa näitä, mutta mä en sanota älkää katsoko, koska siis aneeminen on se päivän sana. Siis aneemisuus. Siis sulla tulee olemaan todella kurjaa aika. Siis niin kuin, okei, mä tein ehkä sen virheen, että kun mä katsoin näitä, niin siis mä en ollut minkään päihteen alaisena. Joo, oikeesti mä kattelin selvinpäin. No tätä mä en kattonut ihan kokonaan, koska mä muistin tämän vasta myöhemmin, että mulla on tää Space Quest-levy tai paketti, missä on 20 filmiä DVD:llä, niin sitä mä en muistanut, mutta siis tuli mieleen vaan, että ai niin joo, siellä on se yksi Al Bradley-filmi. Mä katsoin Hyppien sen tuosta DVD:ltä. Sitä muuten ei ole Suomessa julkaistu, ja kaikki nämä muut tietysti oli suomalaisia julkaisia. Tässä muuten on Ikioman, tää on erikoinen julkaisija tää Ikioma, niin tässä on pahvikantinen versio tästä Star Odysseystä. Parinkympin kasetti taitaa olla sen verran, mitä mä oon nähnyt sitä myynnissä, että jos teillä löytyy Ikiomaa hyllystä, niin pitäkää sitä kiinni. Tai no, jos olette tarpeeksi masokistisia, niin pitäkää kiinni sitä. Sitten mulla on tässä Battle of the Stars, niin kuin Frequency ja Gete-filmiltä. Tää on tosi huonossa kunnossa ja ylläri vittu, mitäs veikkaatte, kenen valmistajan tää on? Ette varmaan huomaa sitä, mutta kyllä, German Agfa. Joo, tää on katselukelvoton, mutta siis mulla oli se kuitenkin oli kaapattuna tuolla jostain toiselta kasetta mä kaappasin ja onneksi sain katsottua tämän herkkupallerun, koska tää oli niin vitu hyvä, tää on ihan saatana hyvä. Ja joo, tämän mä selitinkin jo. Mutta sitten on vielä Magnum-videon Taistelu avaruudessa. Tästä on itse asiassa hienompikin sen Punaisien kansien se Kalsor-videon julkaisu. Sen mä muuten haluaisin hyllyä, että jos joltain löytyy se, niin myyhän minulle. Mä voin sen kyllä mielellä ostaa. Kyllä se on paljon siistimpi tällä. Mutta siis sisältö ei ole kauhean kyllä miellyttävä. Ja jos nyt verrataan esimerkiksi vaikka tähän humanoidiin tai siis niin kuin Space Trappiin, näitä kahta filmiä, niin siis ei voi puhua samana päivänäkään. Siis vaikka mä haukuin Space Trappia, että se on ihan vitun käsittämätöntä paskaa, niin siis se on sentään vauhdikas ja värikäs. Ja siinä tapahtuu asioita ja siinä tapahtuu niin kuin vaihtelevia asioita. Siinä niin kuin maisemat vaihtuu ja siinä tulee what the fuck, niin kuin näitä seksijuttuja tulee, että okei, okay, ja nyt se on tälläin. Mutta tää on tasaisen paksua harmaata kuraa. Niin kuin semmonen, mikä ei jaksa niin kuin millään tasolla niin kuin aktivoida sun aivoja. Ja jos niin kuin verrataan humanoidiin, niin tässä on sentään Richard Kiel. Ja hauskoja kohtauksia, missä karjuu ja heittelee äijä ilmaa ja ne lentää päin seiniä. Niin kun, sä voit nauraa niitä ja sitä ammutaan laaserilta ja sen alus räjähtää ja tälleen. Mutta jos verrataan taas sillä lailla.
verrataan tähän Battle of the Starin, niin tässä ei ole mitään. Tässä on vaan tympeää tämmöistä niin käytävillä laahustelua ja keskustelua asioista, jotka eivät liity mihinkään tai ainakaan mihinkään semmoiseen, mikä niin kuin sua kiinnostaisi millään tasolla. Ja niin kuin kaikki niin kuin käytävät näyttää samalta ja kaikki on just tätä paskaa. Joten siis yhdistetyllä, 4 filmiä yhdistetty yhteen niin kuin supersäkki, niin kuin top 1 huonoimmat Star Wars-kloonit siellä on ehdottomasti italialaisen Al Bradleyn tuotantoa. Tää on semmoista, niin kuin, mikä kannattaa kyllä niin kuin, välttää kyllä niin kuin, hinnalla millä hyvänsä. Mutta ihan koska vaan Al Bradley, Space Trap, vitu Krulli, Planet Earth's Creek, ihan koska vaan mieluummin, mä katson mieluummin nämä elokuvat kuin uuden Rise of the Skywalker Disney-tuotannon, koska niin kun, nää sentään on rehellisesti tehty, nää on yrittänyt edes tehdä elokuvaa, tää ei ole niin kun, nää ei ole tehnyt laskelmoille tämmöstä niin kun, tiedätkö, miljoonan eli markkinointitutkimuksen kautta näitä ja miljoonan eli koeyleisönäytökseen kautta ja niin kun, yrittänyt parsia niin kun, epätoivoisesti niin kun, sekavaa runkoa kasaan ja niin kun, nää ei ole yrittänyt tehdä semmoista, ne yrittää hämätä, ne yrittää kusettaa katsojia, siis sillä että hukuttaa kaiken sen sekavuuden hukuttaa niin kuin loputtomien digitaalisten efektien mäiskinnän varjoon. Niin kuin, nää ei sitä en sentään pystynyt tekemään. Vaikka ne varmaan, jos niillä olisi ollut mahdollisuus tehdä, ne olisi ehkä tehnyt sen, mutta niin kuin, ei. Mä niin kuin elokuvana arvostan enemmän tämmöisiä kuin tämmöisiä uusia Rise of the Skywalker. Ja mä muuten oon nähnyt Force Awakens, sit en ole Skywalkeria nähnyt, Force Awakens ja Last Jedi on nähnyt ja joo, siis en mä muista niistä mitään. En mä muista oikeastaan mitään. Sen mä muistan, että siinä oli niinku Death Star oli Force Awakenissa ja joku muija, joka oli Jedi. Ja sitten siinä Last Jediissa oli Your Mama-kohtaus. Ja sitten siinä oli kauheasti niinku mentiin ja niinku räiskittiin ja mikään ei tunnu miltään. Niinku, siis nämä ei puhuttele mua millään tasolla. Vähän samalla lailla mun aivot kytkeytyy vaurion välttämiseksi pois päältä näissä kohtaa, kuten myös Al Bradleyn filmeissä. Että semmonen kertomus mulla oli tosta Rise of the Skywalkerista. Ei mitään. Katsotaanhan vielä muutama katsojapalaute. No niin, Marko Vuorinen kommentoi Kaappaus korvatunturilla video. Sellainen perheväkivalta-elokuva, jossa isukki silppuisi lapset ja äiskän moottorisaha palasiksi, kännisi ja polttaisi talon ja lähti siitä jatkoille sahamaan poroja ja joulupukkeja, olisi hieno jouluelokuva. Tulisi lapsen joulut mieleen. No kyllä, siis Marko on jälleen kerran ajan hermolla. Meinaan toi kyllä kuulostaa kyllä ilman muuta samalta tätä jouluelokuvalta, mikä kyllä niin kuin olisi kyllä tehnyt poika, koska mikään ei lämmitä joulumieltä niin kuin pärisevä moottorisaha, joka uppoutuu perheenjäsenen otsasta sisään. Karmeet. Oisku kommentoi jälleen kerran vanhaa videota, Video Unboxer 3 2017, Bondeja ja Fantasman yön kautta sekä Astro Zombies. Ja hän kommentoi, Bondeista leikattuja VHS:ia olivat ainakin, timantit ovat ikuisia, 007 kultainen ase, 007 rakastettu. No okei, no siis toi on mielenkiintoinen toi leikatut Bondit, mutta tää varmaan koskee niinku niitä ensimmäisiä vuokraversioita, koska mun tietääkseni ne myöhemmät oli sitten niinku leikkaamattomia. Ja ne ensimmäiset vuokraversiot oli varmaan sen takia leikattu, että niissä oli varmaan elokuvateatterileikkauksia tai jotain sen takia. Sen takia ne oli varmaan leikkauksia. Hei, who knows, pistäkää lisää kommentteja, koska minua kiinnostaa Bondin leikkaukset sitten, kyllä. Ja hei, niin tämmösiä oli tällä kertaa. Pistäkää mulle kommentteja, mitä mieltä olitte mun Star Wars-valinnoista ja Star Wars-kommenteista ylipäänsäkään. Ja jos teillä on jotain semmosia, mitä mä en maininnut, mitä te haluaisitte niin kun ehdottomasti ottaa esille, niin pistäkää kommentteja joko tänne YouTuben kommentteihin tai Facebookin kommentteihin vai mihin tahansa, kanavaan, mitä haluatte käyttää tosiaan, koska minä mielellään luen niitä. Se, että mä en niin kun välttämättä kaikkia käsitellyt, mitä olisit halunnut nähdä, ei tarkoita sitä, etteikö mulla olisi sitä tai etteikö mä tietäisi sitä, mutta mulla ei, siis todellakaan ei ole aikaa käydä näitä kaikkia läpi, koska mä en tiedä, niitä on ihan perkeleesti.
Mutta tosiaan, että jos tykkäsit mitä näet, niin painahan sitä tykkään nappia ja tosiaan muistahan tilata kanava, jos se ei ollut vielä tilattu. Ja jos ei sulla vielä ole nämä muistutukset päällä, niin paina sitä kelloa, niin saat sitten aina ilmoituksen, kun seuraava video tulee. Ja seuraava video tulee sitten tuota noin niin... No, ensi lauantaina, vai ei, ensi keskiviikkona se niin kuin välivideo, eli siis unboxataan yksi kasetti, ja tää on aikamoinen kasetti, mikä on tulossa, ja sitten tota noin, niin sen jälkeen lauantaina on sitten uusi videosäkki, pääjakso, ja siinä ollaankin sitten vähän erilaisissa maisemissa. Meikälä lähti ulos studiosta, ja se on vähän erilainen jakso, mutta niin kuin, tulkaahan paikalle, niin näette, mistä on kyse, ja sitten tota noin, niin näillä vauhdeilla sitten kuulkaas niin kuin kohti uutta vuotta sitten, yeah! Niin, siis joo, rupesin nyt miettimään, että tää on muuten vuoden viimeinen videosäkki. God damn! Koska se on tiistaina on uusi vuosi ja mulla tulee se unboxeri tulee keskiviikkoinen. Ei mitään, hei, hyvää uutta vuotta sitten, kuulkaa, niin kuin vittu. 2019 oli tässä taputeltu ja tota, toivotaan sitten, niin kuin, toivotan teille kaikille hyvää 2020 ja isoja paketteja on tulossa kyllä, että niin kuin täältä studiosta ei aiheet ihan heti lopu kesken, että niin kuin ollaan tota näköyhteydessä sitten ja ei muuta kuin tulevaisuuteen sitten vaan 2020. Se kuulostaa kyllä tosi futuristista. Mitäs kaikkea hyvää? 2020 oli hyvä. 2020 Texas Gladiators. Se pitää käsitellä. Fuck yeah. Yeah!